lähtee puiska pyörimään pikkuhiljaa. Joo. No mitäs mä teen? Älä tee mitään, oo siinä vieressä. Okei, mä kattelen vaan. Kattele ja nauti, joo. Lähdään tosta keskeltä ylhäältä kierrokset nousee roottorissa. Joo. Sitten mennään. Ja ilmassa on. No niin. Saman tien trimmaa vähän nappia taaksepäin, niin se kevittää sauvaa. Aha. Tuli mutka. No ette Helsinki-Vantaalle sentään laskeutunut tänne. On Helsinki-Vantaallakin käyty kerran. Ai jaa, no se on varmaan aika polleen olo tällaisella 200 kilon kopterilla olla siellä. Se on aika... Joo, se on aika... Suorastaan kyllä ihan juhlainen tunne kyllä, kun sinne laskeutuu. Lennonjohtajakin kysyi, että ei varmaan riittäisi tulla puolivälistä laskuun. Sanottiin, että riittäisi tulla vaikka poikittain laskuun. Onko GoPro kyydissä vielä? Ei mitään tietoa.